Moikka! Nyt opetellaan neliösääntö shakissa. Neliösääntö on tekniikka, millä pystyy yhdellä vilkaisulla saamaan selville, että pystyykö kuningas saamaan sotilaan kiinni loppupelissä, vaiko ei. Tässä on nyt mustan siirtovuoro kyseessä. Senhän pystyy laskemaan siirto siirrolta, mutta se on aika vaivalloista. Ja tämä neliösääntö helpottaa sitä huomattavasti, ja se menee näin. Eli sotilaasta piirretään neliö tällä tavalla. Netissähän tämä on helppo, kuten lävistäjänkin pystyy tästä piirtämään nuolella näin, mutta laudan ääressä sitä visualisointia mun mielestä helpottaa aika paljon se, että tämä menee diagonaalina, että tämä vastakkainen ruutu on saman värinen kuin tämä ruutu, missä sotilas on. Ja se sääntö kuuluu niin, että jos kuningas ehtii omalla siirtovuorollaan astumaan tämän neliön sisään, niin silloin se saa sen sotilaan kiinni. Ja tässä nyt, kun on mustan siirtovuoro kyseessä, niin musta ehtii astumaan tänne neliön sisään. Sillä ei itse asiassa ole väliä, mennäänkö tähän ruutuun vai tähän ruutuun, kunhan ollaan siellä neliön sisällä. Tämä on näinkin yksinkertainen. Ja nyt tästä voidaan todeta, että musta sen sotilaan saa kiinni tällä tavalla. Täällä oli Liitsesissä päivän tehtävä aika hyvä, missä pystyy tätä neliösääntöä soveltamaan. Tässä on nyt valkean siirtovuoro ja asema näyttää tältä. Täällä on nyt tämmöinen tilanne, sotilaat uhkaa toisiaan, mutta tässä on nyt valkealla mahdollisuus tehdä tänne reunaan vapaa sotilas. Mutta tässä on nyt myös mustalla vapaa sotilas, joka tästä lähtee vaarallisen näköisesti etenemään. Mutta nyt jos lasketaan, että jos edetään ja musta etenee, ehtiikö valkean kuningas pysäyttämään tämän sotilaan? Piirretään neliö. Ja todetaan, että valkea omalla siirtovuorollaan ehtii astumaan tämän neliön sisään. Eli valkean kuningas ehtii pysäyttämään tämän sotilaan, joten voidaan tehdä tänne vapaa sotilas näin. Ja nyt musta eteni. Mitä tehdään? Edetäänkö sotilaalla vai tullaanko kuninkaalla tähän? Lasketaan. Jos edetään sotilaalla, musta etenee, me edetään tuohon. Musta korottaa ja vieläpä sakilla tulee korotus. Ei näytä hyvälle. Eli mennään kuninkaalla neliön sisään. Noin. Nyt musta lähti täältä pysäyttämään valkean sotilasta. Tämä tilanne on tässä nyt tämmöinen, että siihen ei tavallaan tarvitse kajota, koska jos ikinä musta tästä etenee, niin valkean kuningas ehtii kyllä sitten pysäyttämään tuon mustan sotilaan. No, katsotaanpas mikä tässä on nyt tilanne. Meidän sotilas on tässä. Piirretään neliö. Onko mustan kuningas neliön sisässä? Ei ole. Ja meillä on siirtovuoro. Eli nyt edetään ja mustan kuningas tulee lähemmäksi, mutta se ei ole tässä neliön sisällä, joten valkean sotilas ehtii korottua. Tämä tehtävä nyt päättyi tähän, mutta tämä olisi siis valkean voitto. Tällä tavalla. Tämä on neliösääntö. Tästä on ainakin itselle ollut hyötyä kyllä peleissä. Magnus Carlsen on sanonut, että hän ei ikinä ole tavallaan ymmärtänyt, tai hän ymmärtää kyllä tämän neliösäännön, mutta hän ei sitten omissa peleissään sitä käytä. Mä en tiedä, mikä se Magnuksen tekniikka on, mutta hän on kuitenkin viisinkertainen maailmanmestari, niin se on hänelle toiminut nyt ilmeisen hyvin sitten se hänen oma systeeminsä. Mutta meille muille niin väittäisin, että tämä on aika hyödyllinen juttu. Sellaista. Kiitos.